Joo, tämmönen pieni otanta kalustosta, millä töihin lähdetään ja mitä työmaille lähetetään ja mielellään muidenkin rakentajien työmaalla käydään sitten erikoisnostoja suorittamassa. Eli 4,5 tonnia on kuljetuspainot näissä nostureissa ja molemmissa on samanlainen Fassi 90 nostin päällä, eli vajaa 16 metriä tulee puomia ja sieltä nostaa 330 kiloa. Ja mitä lähemmäs tullaan, niin aina enemmän tietysti sitten nostaa. Ja molempia koneita voi ajaa verkkovirralla tai dieselillä, eli sisäkäyttö on ihan ok. Ja tästä koneesta löytyy myöskin 30 kilowatin aggregaatti. Saadaan työmaasähköt sillä vaikka ollaan keskellä peltoa. Sitten löytyy puskulevyt, missä on nosto, lasku, taitto. Sitten löytyy trukkipiikit. Sitten on haalausvinssi, pääsee pahankin paikkaan tai päästä itsensä pinteestä tai kaveripulasta. Radio-ohjaimet löytyy molempia. Sitten löytyy vetokoukut, peräkärryt. Täällä on kärrylty pyörittäjä siellä ja sinne saadaan halkaisukartio ja sitten tällainen kantojyrsin ja vaikka adapteri ja maapuropää ja tehdä valukuoppia tai aidanpaikkoja seipäille tai kierrepalloja vääntää. Sitten on 2 hengen nostokori, sitten on tarvikelaatikko, mikä kulkee näppärästi noissa trukkipiikeissä tuolla puskulevyssä mukanakin. Siellä on kypärää, sähkökeskusta, rasvaa, vaakaa, tappia, mitä kaikkea. Ja sitten täällä on nyt paljon tavaraa puomin päässä. Tietenkään kaikki ei voi samaan aikaan käyttää, mutta sitten päätetään, että mihin kohteen mukaan. Eli siellä on 1 hengen nostokori. Sitten sinne menee sähkö, eli pystyy sähkölaitteita käyttämään. Sitten siinä on tukkikoura pyörittäjällä tietysti. Sitten on hiekka kautta hakepellit siinä ja vinssi on laitettu siihen. Täällä on toisessa nosturissa nyt sitten laitettu esille, niin kattoristikkonostin on turvallinen, tehokas. Sitten siellä on nosto S, tuo punainen, eli päästään katorajaan sillä ihan nostamaan. Ja sen päälle on vielä varustettu putki S, saadaan IV-kanavat kattoon tai I-palkit, liimapalkit, prosessiputkit teollisuudessa, mitä näitä kaikki nyt sitten on. Ja tosiaan niin imukuppi nosti meillä nyt esimerkiksi tulevalla viikolla mennään taas nostelemaan noita lasiliukuovia, 600 kiloa painaa, sitten 300 kilosia lasiruutuja, isoja ikkunoita, kun nykymökeissä paljon on lasiseinää pelkästään sinne tiettyyn suuntaan. Joo, okei, sitten löytyy 4 tonnia asti katamarani paattia, siihen voi ajaa vaikka tuon 3,5 tonnisen takeutsin, missä on inkkoni, eli pyörittäjä, 3 kauhaa, routapiikki. Ja sitten sen eteen voidaan ottaa 6x12 etulautta, työalusta niin sanotusti, mihin saadaan miltei nämä kaikki laitteet tai sitten vaan joku ja sitten vaikka mökkipaketti päälle, eli rekallinen, joskus 2 rekallista otettu kerrallaan tavaraa, menty saareen ja puretaan rannasta kohteen viereen ja sitten joku sitten rakentaa kohteen siellä, se on joko muut vastaavat yritykset kuin me tai sitten meidän oma rakennusporukka, mutta kaikille näitä nostoja tehdään. Sitten on Visteellä Iin päällä, niin siellä on Belarus, mistä löytyy oma kompressori ja neliveto ja 2-toiminen takanostolaite ja siihen sitten melkein jääkin, mutta tää toimii nyt veturina tässä lähialueella ja saadaan nämä laitteet, koneet ja vehkeet siirtymään ja sitten tuolla on pihan perällä niin vaihtolava, kytketään joskus nämä ajetaan laitteet päälle ja soitetaan vaan autoilija ammattilaiset asialle niin toimittamaan kone sinne minne tarvitaan. Lähellä nyt pärjää pahassa paikoissa ja ahtaissa paikoissa sisällä ja ulkona, että hirsiä ja ikkunoita ja palkkeja ja mitä kaikkea teollisuuden juttuja, ei muuta kuin asentelemaan vaan.